Kokemisessa on jotain erityistä. Monesti on hyvin eri asia kokea ja tehdä itse jotain asioita kuin kuulla siitä, miten niitä tehdään. Tässä mielessä paraskaan kuvaus tai kertomus tilanteesta ei vastaa sitä, miltä tuntuu olla paikan päällä tekemässä kokemassa asioita. Tai ainakin näin on arkijärjen mukaan ajatus asioista. Kokemuksemme tuntuu kertovan, että vaikka teoriassa teoria ja käytäntö ovat sama asia, niin käytännössä ne eivät ole. Tähän asenteeseen voidaan liittää monenlaisia mielenkiintoisia mielenfilosofisia kysymyksiä. Ne tapaavat olla myös argumentteja fysikalismia vastaan. Esitän tässä niistä yhden näistä kuuluisimmista. Frank Jackson on tehnyt tämmöisen argumentin nimeltä Knowledge Argument. Tämä on semmoinen ajatuskoe, joka kertoo Mary supertieteilijästä. Ja Mary on nerokas havaitsemistieteilijä, ja jos häneltä kysyy ihan mitä tahansa kysymyksiä havaitsemisesta, niin hän osaa kertoa. Hän tietää kaikki fysikaaliset asiat näkemisestä ja havaitsemisesta. Hän tietää aallonpituuksien fysiikasta, hän tietää silmäanatomiasta, hän tietää aivojen havaitsemiskeskuksen toimintaperiaatteesta. Hän tuntee kaikki kemialliset reaktiot ja elektronia ja niiden väliset suhteet aivoissa ja niin edespäin. Mutta sitten jostain syystä hän onkin asunut koko elämänsä tämmöisessä erityisessä laboratoriossa. Sen labran seinät on maalattu valkoiseksi, hänen labratarvikkeensa on valkoisia, hänen vaatteensa on mustia, hänen ihonsa on albiinovalkoinen ja hän ei ole itse koskaan aistinut missään olosuhteessa punaista väriä. Hän osaa kertoa punaisen värin elektromagneettisista ominaisuuksista ja muista vastaavista, mutta hän ei ole itse kokenut semmoista punaista väriä. Kuvitellaankin sitten, että eräänä päivänä Mary lähtee ulos, lammas seuraa häntä tai ei seuraa, ja tässä lähikauppareissussa hän sitten näkee siellä omenia, tomaatteja ja muita vastaavia punaisia objekteja. Kysymys onkin. Oppiiko Mary tässä tilanteessa jotain uutta? Jacksonin mukaan oppii. Näkemällä punaisen värin, Mary oppii sellaisen kvalitatiivisen kokemuksen, jota hänellä ei ole ollut aikaisemmin. Nyt hän tietää, miltä tuntuu kokea punainen väri. Tätä kautta voidaan rakentaa argumentti, joka asettaa fysikalistille haasteita. Ongelma voidaan kuvata seuraavanlaisella tiivistelmällä. Jos fysikalismi on totta, kaikki faktat ovat fysikaalisia faktoja. Jos joku taas tietää kaikki fysikaaliset faktat, ilman että hän tietää kaikkia faktoja, silloin kaikki faktat eivät ole fysikaalisia faktoja. Jos joku tietää kaikki fysikaaliset faktat tietämättä kaikkia faktoja, fysikalismi on väärässä. Ja tämä Jacksonin argumentti on tässä mielessä ihan validi. Ja se näkemys on, että jos Mary oppii jotain uutta, eli tässä tapauksessa, että kvaaliat, subjektiiviset, kvalitatiiviset kokemukset punaisesta, se tarkoittaa sitä, että on olemassa jotain ei-fysikalistisia asioita. Jacksonin kannanotto onkin tosiaan se, että kvaaliat on sekä olemassa että ei-fysikalistisia. Eli jos Mary saa uutta tietoa poistuessaan huoneestaan, tarvitaan kvaalia, joka on tästä kokemuksellista tietoa punaisen näkemisestä. Joka tarkoittaa sitä, että kvaaliat on oikeita ominaisuuksia, koska ihmisissä on ero sen mukaan, onko heillä yhteyttä tähän tiettyyn kvaaliaan vai ei. Jacksonin argumentti ei toki rajoita kaikkea fysikalistista tietoa tai itse asiassa ole edes semmoisen arkijärkisen mukaisen fysikalismin vastainen. Hänen argumenttinsa on kohdistettu hyvin määriteltyyn kohteeseen. Hänen argumenttinsa kritisoi ensinnäkin fysikalisten argumenttien täydellisyyttä. Hän selittää, että se ei kata kaikkia tietoja. Eli hän, ja lisäksi hän ei tosiaan kannattanut tässä supernaturalismia, vaan esitti, että epifenomenalismi on oikea tapa katsoa tietoisuutta. Toisin sanoen, hänen mukaansa mielentilat syntyvät, noin karkeasti sanoen, fysikaalisista tiloista, mutta niillä itsellään ei ole vaikutusta fysikaaliseen maailmaan. Tämän näkemyksen kanssa on sitten oltu tietysti erimielisiä. Eli voidaankin nähdä, että tosiaan joku voi nähdä, että onko nämä kaikki faktoja vai onko siinä uusia tietoja ja muuta vastaavaa. Ja John Danaher onkin mun mielestä näppärästi listannut sitä, miten argumentit ei olisi kaikkien mukaan luotettavia. Ja kritiikeistä voidaan nähdä, että joko yksi tai useampi seuraavista kannanotoista olisi sellainen, että ne ottaisi vakavasti. Ensimmäinen, tosiasiassa ei ole mitään mahdollista, että jollakulla
olisi täydellistä tietoa kaikista fysikaalisista faktoista. Toisaalta on mahdotonta tietää kaikkia fysikaalisia faktoja ilman, että samalla syntyisi käsitys väristä. Meri voisi olla myös semmoinen, että hän ei itse asiassa opi mitään uusia faktoja, vaan esittää samoja faktoja eri tavalla. Toisaalta voisi olla, että Mari ei oppisi mitään uusia faktoja, vaan uuden taidon. Toisaalta joku voisi nähdä, että jokainen, joka tietää kaikki fysikaaliset faktat, voi johtaa kokemuksellisuuden niistä faktoista sitten niin kuin epäsuorasti. Ja nämä kaikki kieltämättä iskee jollain tapaa tämän päättelyn taustalogiikkaan. Daniel Dennett, joka on tietysti aina kauheasti vastustamassa kaikkea, mikä kritisoi fysikalismia, on esimerkiksi moittinut tätä Meeri-argumenttia kertomalla esimerkin, jossa Meerille annetaan ensiksi tosiaan siniseksi maalattu banaani, ja Meeri, joka tietää kaiken fysikaalisista ominaisuuksista, osaisi tietysti tunnistaa, että tämä kohde on sininen, vaikka hän ei ole koskaan nähnyt semmoista. Ja syynä on tosiaan se, että jos joku hämmästyy tästä, niin se johtuu siitä, että heillä on enemmänkin rajallinen tieto, mitä tarkoittaa, jos joku todella tietää, mitä on fysikaalisesti tiedettävissä. Toisin sanoen Meeri, joka näki sen punaisen, niin tietäisi, että miltä se punaisen kokeminen tuntuu, koska se olisi niin kuin Dennettin mukaan suoraan siinä niin kuin tiedossa, mikä koskee punaista väriä. Ja joku voisikin sanoa, että punainen luonnonilmiönä on tosiaan semmoista kaavamaista tietoa, joka tulee aivoihin mekanistisen havaintojärjestelmän kautta neuronia prosessoitavaksi, jota kautta tietysti saadaan herätys siihen, että onko tässä ajatus kokea sittenkin ideana se, että ei ole itse asiassa niin kuin osattu kuvitella kaikkea kaavamaista tietoa punaisesta. Että joko sillä lailla, että me ei osata kuvitella, mitä tarkoittaa, kun meillä on kaikki tieto, tai sitten se, että meille oikeasti annetaan vain karkeistus siitä kerralla käyttöön. Ja tässä suhteessa itse on ehkä vähän vähemmän Dennettin puolella ja vähän enemmän John Wilkinsin kannalla. Ja Wilkins on nimittäin vastannut tähän mun mielestä kiehtovasti. Eli hänen mielestään Jackson käyttää sanaa tietää tässä argumentissaan monella eri tavalla samassa argumentissa. Eli tämä to know, eli tietää jotain, on jotain, joka voi eri kontekstissa tarkoittaa tunnistamista tai sitä, että osaa kuvata sen tai muuta vastaavaa. Implisiittinen tieto Meerillä olisi niin kuin hallinnassa, ja tätä kautta Meerin kokemuksellinen ero ei johtu siitä, että kokemuksellisuudessa olisi jotain ei-fysikalistista, vaan siitä, että hänellä ei ole riittävää prosessitehoa tiedon paikasta toiseen siirtämiseen. Toisin sanoen Wilkins näkee, että jos Meeri saa uudenlaisen kokemuksen, mutta tämän kokemuksen takana ei ole se, että olisi jotain ei-fysikaalista tietoa, vaan siitä, että Meerillä on ikään kuin tällainen kaistanleveysongelma, eli tämä Wilkins puhuukin bandwidth problem. Toisin sanoen hän voisi korvata fysikaaliset faktat punaista näkemistä koskevilla faktoilla, mutta ne ei onnistu samaa tahtia kuin mitä tapahtuu, kun eteemme asetetaan punaisia esineitä. Vastaesimerkkinä voi tietysti nähdä, että on aina helppoa niin kuin väittää vastaan ja sanoa, että niin kauan kun ei ole näytetty punaista, niin voidaan sanoa, että on annettu vajaata tietoa, eli tilanne ei olisi koskaan niin kuin good enough käytännössä ikinä. Mutta saattaa on ajatuskoe, eli se sama asenne tietysti pätee kaikkeen puoleen joka tapauksessa. Ja tässä onkin tavallaan se koko ajatusleikin perusoletus. Verrataan tietotilaa ja kokemustilaa ja sitten väitetään, että ne on erilaiset tai samanlaiset. Ja tämän voi sitten tosiaan kuitata katsomalla, että ongelma onkin kenties siinä ajatuskokeessa itsessään. Että on ihan mahdollista, että ne sen ajatuskokeen rajoitukset on just semmoisia, että ihmiset ikään kuin ohjataan tai pakotetaan kysymään vääränlaisia kysymyksiä. Tässä mielessä onkin odotettavissa, että Jacksonin ajatuskokeen kohdalla tulee jatkossakin olemaan paljon keskustelua ja vääntöä. Ja mielenkiintoista onkin nähdä, että miten kriitikot näkee kritiikin kohteen, eli fysikalismin ja fysikalismin rajoitteet, hyvin eri vinkkelistä kuin fysikalistit itse. Ja tämä on itsessään kiinnostavaa ja jota on kenties katsottava itse sivusta, jotta sen voisi todella kokea ja ymmärtää. Koska itse en usko kvaalioihin, en välttämättä uskalla sanoa tätä asiaa ääneen.